Joo, tosiaan 23.6. on päivä. Ollaan Linnansaaren kansallispuistossa kajakkivaelluksella. Ollaan just matkalla Hirvisaareen ja ilma on erittäin vellovan kuuma. Että kaverikin pitää rättiä päässä, että ei niin pahasti pala paikat tosiaan. Ja meiltähän unohtuu aurinkorasvatkin kotiin, että sekään nyt ei yhtään tätä asiaa sitten auta. Mutta tosiaan ilma on kuin morsian ja hauskaa on. No illathan meillä sattuu olemaan tosi kauniita. Kävi siinä mielessä tuuri, että meitä niin kuin säät suosi aivan älyttömästi. Käytiin paljon uimassa, oli suhteellisen tyynet ilmat koko ajan ja sen sellaista. No hyttysethän siellä pikkasen inisi ympäriinsä, mutta se nyt oli aika pientä haittaa. Mä liikun tässä vähän sivua. Kipeitä hyttysepistoja. Toinen päivä alkoi aika tuulisesti, että sen takia sitten päätettiin tuonne Kirvessaareen mennä pitää vähän tuulta ja syömään, keittelemään rangialla sinne ruokia ja vähän kattelee sitä saarta ympäriinsä. Sitten tosiaan, kun sää vähän tyyntyi, niin sitten päätettiin lähteä tuonne Paavalin saareen. Paavalin saarta tosiaan kohti ja kattelee, mitä sieltä päin löytyy. Siellä oltiinkin sitten toinen yö. No pikkasen oli tosiaan sitten hartiat aina iltaisin tietysti kipeät se koko päivän melomisesta ja kyllä siinä niin koko kroppa sai ihan hyvää reeniä. Siinä oli niin kuin pakarat ja joka paikka aina kovilla sitten tosiaan päivän jälkeen. Kyllä se sitten aina on mukavan vaelluksen jälkeen sitten tulla leiriin ja laittaa makkarat tulille ja keitellä vähän iltajuomista siinä ja sen sellaista mukavaa sitten. Se on elämää se. No viimeisenä aamuna sitten noustiin kyllä todella aikaisin, että taisi olla kello jotain 4 aamuyöstä ja aurinko oli just nousemassa. Oli kyllä todella kaunis auringon nousu, ihan pilvettömältä taivaalta nousi ja pysähdyttiin siihen sitten. Lähellä oli ihan semmonen pieni luoto ja siihen pääsi mukavasti rantautumaan sitten kajakilla ja juotiin siinä aamukahvia ja katteltiin kaunista heräävää luontoa.
No mun mielestä Linnansaarissa hienointa on aina ne kauniit aamut. Varsinkin kun yleensä aamusin tuppaa ole tosi tyyni vesi. Se on kauniin näköistä, kun on jylhärantaisia saaria heijastuu sinne vesiin ja on hiiren hiljasta, ei kuulu oikeastaan mitään muuta kuin ehkä tää deeren pulinaa ja sen sellaista mukavia luonnon ääniä ja siellä on niinku tuntee olevansa jotenkin niin todella läsnä sen luonnon kanssa. Suosittelen kyllä kaikille.